aloitin tubeen. Ja mä voin. Nyt mä tiedän mitä tapahtuu. Oh my god. Mä vedän YouTube-videoon, hei. Vai haluatko nyt sä oot tubes? Nyt säkin oot. Niin menee. Ei toisia saa. Ja mä oon yhdessä kerran jo kertonut. Me voin tehdä linttavideo. Ei tarvitse olla sen videon sillä lässyttää. No niin, me ollaan jo kysytty. Me saatiin lupaa. No anteeksi, ei kiinnosta. Ei teitä näkynyt kuin ihan pärisekkaa. Joo, no onko se videolla? Oh. Niko, saaks mä vetää? Niko, kuvaa tubee. Kun mä veän. Tää kuvaa koko ajan. Joo, mutta tosin me ollaan tässä taas Joonen kanssa. Ota hanskat pois. Okei. Ja sitten kuvaat. Kuvaat mua kun mä veän tuolla lähellä. Okei. Se nyt kuvaa, älä painile vaan mitään. Joo. Näkyykö se hyvin? Näkyykö sulla? Näkyy. Meillä vaan sulla. Tämä vedä 3. Hyvin lähti. Oh yeah, oh yeah. Hyvin lähtee linnat, Niko. Niin lähti. Helvetin gangsteri. Saatana. Anteeksi vaan, mutta kun me halutaan nyt... Toi on vähän tollo vetelee linttaa. Ei se osaa kunnolla ilman tätä mun piikkiketjua. Niin, anteeksi vaan, että me kihoillaan tässä videossa sitten. Niin, että... Tai sovellu ihan silleen pienille, sen 3-vuotiaille ei sovi, mutta sitten 4-5 ja siitä isommille sopii ihan hyvin.